Senior-jääkiekkoilu on mukava tapa pitää yllä kuntoa ja viettää aikaa kavereiden kanssa. Joskus harrastuksesta innostuvat myös perheenjäsenet. Näin on käynyt espoolaisille Jantusille. Aja sitä! Kiviä taskuun vai? Tai mikä uimakoulu ole? No meillähän kaikki pyörii sen lätkän ympärillä. Et mä yritän vähän toppuutella iskää ja kertoa, että onhan sitä elämässä muutakin, mutta eihän edes halua käydä missään olutteistingeissä tai veneillä lapsuuden ystäviensä kanssa, vaan mieluiten se lähtee aamu 6 ihan freesinä lenkille. Mika! Millä säännöillä täällä oikein pelataan tai mitä ringitte on? Siis meidän työpaikan IT-tukihenkilö Ville kysyy, että haluaisinko mä tulla mukaan, että perjantaisin tämmöiselle höntsävuorolle, ja mä sanoin, että miksi ei. Ja mä sanoin, että iskä, se on iso unelma, se vaatii paljon työtä, että oot sä valmis siihen. Ja hän sanoi, että olen. No, mutta sit mä sanoin, että jos sä oikeesti haluat sitä, niin sun poikas, joka rakastaa sua, on valmis tekemään kaikkensa, että saat sen, minkä sä haluat. Ihan kaikkensa. Ei jätkä! Miksi meidän Janne istuu tässä eikä pelaa? Janne tuli just vaihtoon. Niin, ja toi yksikin plössö vaan seisoo tuolla eikä tee mitään. Simo on meidän maalivahdin. Ei kuule, meillä ei ole mikään ongelma vaihtaa porukkaa, jos on noin ammattitaidoton coachi. Kun mä en oo mikään Mä olen meidän työpaikan puulaakin vastaava. Iskä, me vaihdetaan porukkaa. Kerättävä. Niin, tämähän on jo mun 3. puulaakin joukkue ja työpaikkakin. Hei kuule, kaikki tässä tekee uhrauksia. Esimerkiksi mä en oo käynyt enää vuoteen koulussa. Siis mitä et sä käynyt koulussa? Hei, sä et tiedä, että kuinka paljon mä teen näkymätöntä työtä täällä taustalla. Luot sä, että saisit ykkösketjun sentteri ja Steppo ei edes loukkaantunut. Siis mitä? Sinäkö ajoit meidän Reskontran Tepon päälle autolla? Hei, läkä on kontaktilaji. Ylös vaan! Tuotta tokee! Ja nyt pikkasen vähän rauhoitus. Se oli kamppi mun mielestä. Mitä helvettiä? Ja nyt rauhoittuu. Verta! Mä taidon nähdä tän jään punaisena! Punaisena kuuletteko? Oishan se joskus ihan kiva perjantaisin töiden jälkeen vaan lösähtää sohvalle ja katsoa telkkaria. Hei, luulet sä, että Teemu olisi siellä, missä se on, jos se vaan lösähtelisi sohvalle kattoo telkkaria? Kyllä mä nyt luulen, että Teemu jo tässä iässä vähän lösähtelee, että hänhän on kuitenkin jo 49, niin kuin minäkin. Siis tää on kriittinen vaihe. Tulee ne muut asiat elämään, kuten golf ja moottoripyörät ja näin.